No niin, tervehdys. Maistetaanpas ruutana. Sitähän ei monetkaan arvosta ruutana tai että se on roskakala. Tuossa muutama vuosi sittenhän minä sain keväällä, olisiko ollut semmosia 0,5 kiloa ruutanoita ja kokkelin silloin. Minä en uskonut, että ne on hyvää makuisia, mutta oli kyllä oikein hyvää makuisia, kun savustin. Ja nyt sain tuossa eilen sain tuommoisen Ville, olisiko semmonen vajan kiloisesta se file ja tässä lähellä yksi järvi, niin siinä on ollut semmoinen hoitokalastusjuttu ja sieltä on se peräisin se ruutana ja se on nyt sitten, kun on tämmöinen lämmin kesä ollut. Siihen tullaan siihen ruutanaan semmoinen mudan maku. Niin tätä ruutanata on pidetty sitten muutama päivä vesisoikossa ja että puhistuu se mudan maku siitä poikki. Niin tehdäänpäs nyt tämmönen testi, että miltä se maistuu. Ihan mielenkiinnolla. Mä oon tässä vähän valmistelemassa tätä savustushommaa. Tuossa mulla on tuo savustus, siellä mulla on leppä. Tuoreesta lepästä otin vähän siivuja ja kuivasta lepästä kanssa sitten vähän tuosta veistelin kanssa kuivoa sinne sekkoja. Niin, ruvetaanpas kohta savustelemaan ja katsotaan minkä makuinen siitä tullaan. Elikkä eilen pistin tämän suolaan tämä fillee ja tuota ja näettekö tässä aika isot on nämä suomut. Ja tästä jos nyt kysyisi, että mikä kala on kyseessä, kotimainen kala, niin voispa monikki, että mikähän lie tuo nuo isot suomut. Tämmönen, tässä on hirmu isot nämä ruodot, nämä kylkiruodot tuota. Ja jaha, pistetäänpäs vähän puuta sinne. Sehän voisi kohta ollakin. No niin, katsotaanpas miltä se maistuu. Tässä on aika isot, nämä isot on nämä kylkiruodot tässä. On kyllä, aika mahtavat on kyllä. Kyllä, suola ainakin on kohdilla. Maistetaanpas sieltä tuota. Oho, on vielä kuumaa. Täytyypä sanoa, että aika hyvää. Täytyypä sanoa, että kuule aika hyvää on tämä. Tätä ei moni ole maistanut tämmöistä herkkua. Näitähän sopi näitä imeskillä kuin lihoja konsanaan. On. Tässähän olisi pikku vinkki niin jollekin kurmeen ravintolalle. Ei tarvitse mitään ulkolaisia kaloja tuoda, kun ihan on kotimaisia. Kotimaisia on tämmöisiä eksoottisia kaloja. Ja sittenhän toinen on kiiski. Jos pilikillä suottaa semmoista ihan pientä tillukkata, niin niitä kun paistaa vähän niin kuin muikkuja, niin kylläpä tullut hyvää. Niitähän on vietty muinoin ammoin niin Venäjälle Pietariin herrojen herkuksi. Tietää ihan paljonkin kiiskeä. Mutta tämä kyllä on. Suosittelen. Ja kannattaa varmaan pitää näin sitten
lämmin kesä on ollut ja jos on semmoinen, tämäkin on semmoinen matala vesi, semmoinen oikein samme tuota ja rehevöitynyt, niin kannattaa varmaan pitää jonkun päivän tuota, jossain saavissa, isossa saavissa ja vaihdella sitä vettä sitten aina, ja, että puhistuu tuota kalaa. Mutta on. Joo, kyllä. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Kiitos.